on kyllä vari. Ärtyli Boris ääni. Pedopedas tuon äänimallista. Mitäs siinä on? Epetyy. Kolme ruuvin Tuulessa. Jes. Tuulessa ihmetteli tuota tätä kyllä niinku huomassu oli. Mikä helvetti. Kiitos. Yhteen on siellä 2 hehtaarin alueen.
vähän sama kuin historialle. No muuta äsiä viisaa oli aika siinä. Pari se pitkin. Vai koi sitten pari aina? Newparkien tarjolla. Tuli aina Newparkien, kolme Newparkien askia kattuvuilla tarjolla. Eväinen. Tää on tarjolla. Ai missä? Ei ole se, mutta on se. Valkoinen pää ja sitten. Ja sä tulet äsken, että oli musta. Musta pää. Niin. Ja kun se tuolla kanssa äsken tämän musta kuttarin. Tuolla on ollut kuttarin, niin tuolla ihan ojasuu siellä. Se on ihan aikaisemmin. Mutta pari päivää sitten. Vaaras musta kukkasia, että hakot vaaleita. Yhtä hirvetä. Hirvetä eroja. Mäkin kävin ensimmäisenä katsoa tässä olemme Savonlinnan takana. Se on 30 vuotta sitten Savonlinnan on. Se on semmoinen riittää. Nyt jos ollaan niin harmaa päivä löytää, niin se nyt menee nyt siitä puolta. Ne päivät, se on osaavassa myös pitää. Tää siinä on ympyrähommat ja muun. Tulosti määrittävillä.
Tästä aika pitkälle sitä naapurustuisin. Oli ihan 100 metriä sinne naapurin koivu juuri. Sitten siinä se kikki menee täysillä ylös, kun jatkaa sinne ryssäkin. Kuvaa tietää, että se reitin, mistä se tulee, menis sinne koivun juureen. Oottaa, niin se tulee. Kyllä, se on poika. Kyllä varmaan siinä, en mä tiedä, voisi olla se vaan sen päivän piilossa. Mä muistan se poika, kesällähän ne kyllä tehosta. Mutta voi olla pihalla ohjuksessa. Mutta on sille Marttiselle ei olla sanottu mitään. Rapeille? Niin. Sille ei kannata sanoa. Ei sanoa, että se on sovittu. Tuossa kun ei ole kyllä, jos se saisi, niin semmoista saadaan. Mutta ei missä näitä. Mä niin, missä on kuitenkin vähän lähtöä, niin tuota. Kaikille muille oli sopinut se tiedon, että jos Martissa kohdalla oli kyllä ojaa kaivettu väärin. Siinä oli kallio väärin. Niin se täytyy maksamatta sitä omaa asiaa. Yeah.
mä sit, no, mikä se sitten? No oli sitten. Oli se töppötie, niin kuin töyttö päässä. En mä oikein muusti tarvinnut vääntää. Kalaa Pirkala loppi. Nyt se päässä. Mikä viikko? Siis kirjoittaa sen yleensä. Se on se, joka käy niitä ruokkimassa. Niin se, on. Se on se, mikä arvoisi, että hakee sitä niin kuin ruokarahaa noille. Ruokarahaa on ollut se sitisoutu. Sitä aina käy sinne kattoa. Joo. Joo, ja sitten täällä on jossain, se on jotain sukulaisia ruokkimia. Se on semmoinen vanhempi. Mitä se on viikko? Kato nyt kattoa, että olet puhumaan, niin kato mä täältä löytyy. No ne. Semmoinen tyttö. Voi mennä sinne alas. Ei muuhaa. Jos sitä on vähän, niin kyllä paistelemaan tuolla. Kaksi kysymys on asussa. Kyllä, ne on savuja. Saas varmaan hyvää supparia tuosta kaushaikasta. Olis kompakti, turvaa metsästä. Pelkkari vie. Ohjaa hoito. Jos se kiinnostaa, niin hänkkiäkin voi kelastaa liittymätä maailmaa. Jos maailmassa on taakua erikomassa erikölaikaa, olet kaitelleen sun puolesta välistä ja tosiaan aina. Montahan mailaa, niin ne menee matsiin. Riippuu vähän niinku pelityylistä. Onks milloin seuraava puolipeli? Huomenna. Ketä on se? Saksa tai? Helppo alakunnan. Tämä ei tuu kyynhaikaa kentä. Ennen sähän ei ole ollut vaihtoaikista. Kyynhä. Se oli aika iso mies. Tämä koko porukka. Joakim sai se 2 metriä. Sekin oli semmonen paita jollain Suomessa. Hansson yhdestä. Eiks ne oli siinä lämärissä? Ne oli painajaisia rinkki Suomessa. Jotain joku. Kuka se oli tsekki? Vaatilas Nedavasta. Jokainen. Se oli Holikin veljeksi. Se oli Erikkiä Jalopaa. Tämä harlaamo. Se on juuri se polupanin vipulo. Sitä oli vielä Almetta Aleksandr ja tuo Lopsas oli sellainen kippupaita, niin se oli niin kuin punakoneen yksikkö. Oli hyvä, että se ei ollut tulossa tulemaan, niin Venäjä itseäni palas 5 minuutin vaihtoja, niin rupesi vastuksia hyytymään. Tää niitä kun katsoo niitä pelejä, niin ne on hidastettu sitä viimeistä. Niin. Kerkees mihin. Sit se oli se pakki, oli se Rakulinen. Rakulinen. Kuka se oli Rakulinen? Pakkiparinen, en muista. Rakulinen vain. Aleksandr Rakulinen. Arto Ruotari. Minun kolmesti paikan mieltä. On toki näillä vaan. Onko se tällä vuonna, kun näkin oikein? Onko se nakkari? Mikä se on? Tuo on nyt usein työtä. Se on vaikka jännä, kun oli kaivelee mieltä tässä. Tää tarkistetaan meille, kun sitä näkee. Tuossa päivänä oli vielä.
kontakti. No, ääntä. Mulla oli jumala, niin teillä laitettiin pakotuksen kuntoon, niin Avenissa oli ennen äänet, jos tos menisi tänä lipaan niittää, mutta on lavittain. Tänne on vanna nelivetonit pemaari, eikö takavetonit pemaari. Ja on vielä tää. Se pitää 6 kiloa. 86. Nyt ikku paljon. Täällä kysy yhteistä. En mikään. Mä en mä sen vektoriumin äidistä ollut. Se on varma. Hyvä, huomattu.
Täytyy tulla ilmoittaa, että olen tänne nyt aina. Tulit siellä sillä, että pääsee... Kyllä, kyllä, mutta siinä on jo tunti enemmän, mitä kuvittelin. Siis sousit mökiltä. Joo. Sirkkuja ja peukaloinen ja ja muuten se ei tää vielä kun on linturetkellä, niin ei nyt ihan tehokkaasti sitä tee ja ei halua hikeä, niin että tietää, että täällä helposti tulee kylmä. Olisi ensimmäinen torni, joka tuli ikinä tehty pitkiä kalsareita jalassa. Tästä mitään hyvää muutta päivää ainakaan. Ja oli Henri kerto, aina se neljästä. Joo, se oli tuossa kulma ollut. Ai tässä. Ensimmäinen on laji. Ja? Ensimmäinen laji. Ja, joo. Tuossa on laulutettu vielä. Aha. Sorsaa käy mulle joka vuosi jo tuolla mökilässä ja siitä sieltä kadun pesissä. Mikä on? Se koskessa kuusin perä, mikä täällä on. Ei sirkku kuuluu ainakin. Mutkaat jo. Siitti tietysti on. Ei muuta minä oo. Ei ainakaan tuota kuulu. Niin, että tuo... Ei, että se on varmaan... Ei, että se on varmaan... Ei, että se on varmaan... Joo, että se on...